ja sieltä lähtee. Me laitettiin äsken setissä nähtiin, kun Paju pelasi tekatasta lailla. Ja Paju saa välillä kontrolloitua sitä peliä niin täydellisesti ja tehtiin semmosia seikkaria, että siinä ei ole mitään tehtävissä. Toisinaan taas sitten TK, sä tehtiin jotain gimppejä. Mä kyllä sanon tehtävä. Mutta me puhutaan TK:sta, kun me ei milläkin porannut tosiaan Pajua vastaan. Sanokaa, mitä se teki, en minä muista. Mitä? Mä en tehnyt oikeastaan yhtään mitään, kun mä oon siis aloittanut. Vari Pairia jokkes. Tuo kusi. Ja kuoli niin. Mä otan kaikki tiimat sitten täällä parvekkeja. Meihin koksu kärsivä, se on tosi hyvä piitsi vastaan, koska piitsi on kuitenkin hitaampi liikkumaan. Meihin yrittää paittailla piitsiltä huono ratkaisu ja sitten ottaa grabia ja tekee siinä asioita. Myöskin niin nairi käyttää tosi paljon. Se on erikoista, että just boksilla käytetään nairiä piitsiä vastaan. Se voi olla, että Paju ei niin hyvin tottuna siihen. Yleensä se täytyy arvata, koska se tekee se. Yleensä boksit juistaa nairilla, koska siitä voi tulla crowdcancel defense vastaan, niin nairilla. Mutta, tai siis nairilla siihen. Mutta kun se hyppää yli, niin siitä ei voi tehdä. Käyttää sitä nairia silleen, että se toimii. Jotenkin... Me ei mene niihin kraakkaan desmaseen. Eikö se hyppää niille yli? Se tekskilli tyrjyty. Silloin kun piece on kyykyssä, niin otat tässä nairia ja muuten lähtee nairilla. Et se on niinku molemmat osalta tämän matchupia tosi hyvin. Ja tota... Mä en mitenkin sinne hyvin, että mä olis mä edes tiedä. Ei, kun mä tein väärän suunnan. Mä kysyn toisen suunnan, jos ei se osu. Mutta Paju kuitenkin osaa tämän matchupin, kuten näkyy. No siinä vähän tyrjyty. Tietysti oli ehkä vähän huono. Ei, piti tän tehdä vähän. Ratkaisu tossa. Semmonen auki. Tairi olisi voinut olla parempi. Mä tein. Ja... Joo, mä eikö lopettanut konnan, niin se rupeen pelaa. Mitä? No ehkä se kannattaisi olla ihan pelaa, kun Grand Hall pelaa. Eikä vaikka tuollahan se koko. Sieltä oli Mindgame Deathmash. Odottiin, että meihin ottaisi gravia, mutta ei se tullut sieltä. Pysykään se vielä sieltä. Ja... Nyt saatiin sit uskomaan läpi, mut sitten pienet paineet näkyvissä tuli F-tilti. Oi, ja sieltä lähti vähän damage jyy. Joo, ja hullalla leijaa. Ja otti vielä turkiksen takaisin. Koko vanha on jyy. Nyt Paju pelaa hyvin. Jotface meni sinne. Ja nyt Paju pelaa uudelleen. 105% häviöllä. Paju kota sieni tätä menoa. Tämä voi näin sieltä. Yhden dansmashin päässä. Boksi vasta niin on niin helppo välttää niitä tappoja, kun palkoilla. Ei hemmin vain jyystä tosen sieltä. Ja äskeisessä... Peissä täydellisestä Bayerni ovat. Äskeisessä setissä niin... Paju pystyy... Nyt Paju vaan sallaa sen sieltä takaisin. Hyvä se, kun palkoilla tekee tappoiskuja. Tai hyviä setappeja, mutta Boksilla oikeastaan on turvallisemmat approachit. Mitä? Vastaan, missä oli up smash? Joten... Siellähän se oli. Näin. Se oli väärässä aikaulottuvuudessa. Meihin pyydi tosi hyvä pressure päältös koko ajan, että... Joo, joo, siis... Fiitse oikein... Painolla ei ole tässä mitään sanomista. Paitsi jos vähän myllypyörästä. Mitä? Siis oikeesti tää on aivan vaara. Tää on kuu. Oikeesti vettä vaan naamat. Näin me jomalta jo päälle ja... Se on paljon juhoja jo kauan. Noni. Terveellinen on nyt porattu. Kyllä. Tekskilli ei tyriydy. Oi, oi, oi. Me ei meillä pärjäsin paljon paremmin, tuli niin lähellä, että voitaisiin. Paju on aivan puutissa, se on koko ajan sieltä se... Joo. Niin, no niin, no, joo, aivan. No. Tosiaan. Ai, tos. Turpa kiinni. Kuka voi tiineeksi viedä? Paju yrittää saada nyt kontrolli takaisin. Ja tästä on tullut tappo. Se on vaikka reikä keskelle. Pojun etkikuosit on semmosia, että niihin voi luottaa aika lujasti, koska niissä on tosi hyvä prosentti. Toisaalta haluaisin nähdä Pajun voittoa. Reilu 75 setkikuorreista onnistuu Pajulla. Se on maanvetos. Se on selvästi Suomen paras biit setkikuorreamisessa. Siis se on Suomen paras biitsi muutenkin. No niin, niin. Ei tarvitse etkikuorreamisessa. Mitä teikäläisen biitshan tuonne? No niin, siis ensin tarvitse lasketa. Teko biitsi on vaan. In it's all. Nyt Paju selvästi yrittää tää kippiä tosta reunalta. Mutta ei, kyllä se meihin mun valinkoon. Ai, mä kysyn sun deittä. Ja sieltä tulee paljon bravuja. Ja nyt Dijonit vielä loppuun. HD pois. Mitä? Winstar. Smoker dies. Ei lähtenyt Fonksilla Brinstarin, mikä ei oo mitenkään ihme. Katsotaan sen edellisen setin jälkeen. Edellisen setin jälkeen. Ei vaan jonkun itämaan tietää. Menikö se nauhalle, mutta siinä oli tuo kutunutta. Vipinä. Tämä ei kyllä... Kutulolla se vipinä. Kutulolla se oli nyt pieni. Oli combos! Ja... Me ei sellaista tiedä, mitä se on tekemässä. Me ei missä Muikki on yllättävän kuumaa kamaa. Muikko on tässä kentässä, ei ole huono, mutta ei ole mitenkään erityisen hyväkään. Se on sen verran painava, että se jää tuonne laavaan.
laavaa semmosella tavalla, että sitä voi rankastaa välttää. Olli! Tulee! Kutas beat pystyy järjettänyt leijailemaan tänne laava ylle. Se voi olla hyvinkin, että tilanne kääntyy tästä, koska tää on beatsille kuitenkin selvästi parempi kenttä. Laava on niinku aina beatsille edullinen asia tässä. Nyt tulee ahdasta, katsotaan mitä tapahtuu. Täällä ahtasta, voi olla, että biisillä tulee pylly. Tulee tulla pyllyä, mutta nyt tuli muistu pisti damakit perille. Hänelläkin on nauttia tuolla. Jostain syystä koehti äsken ohi, en tiedä mitä tapahtuu. Tämmöset rosetit, että ei. Ajoitti sen tarjonnasta ihan rosetit, että ei pysty näyt mitään leikkiä. Nyt sinulle space valmiin. Me ehti halvomaisen kairiin tästä läpi, mutta ei se biisiin vastaan tuu onnistumaan. Semmoinen disjoitis hitboxilla sut uppaisi. Niin ne puutas. Uppeessa, et siellä ei niinku mitään. Puutu ulos. Kun se lootas. Kyllä syys peli. Oi! Siellä oli myrtsi! Kuka ei huomannut sitä? Mä en ole ikinä. Ovela myrtsi. Oi! Aika vaan. Oli sivusta. Joo, ei mä kyllä semmonen ruutta kyllä tässä. Noi, Pajokela aivan uusi. Ei, milloin se, että sulla on 10 eri hahmoa, mitkä se voi valita. Kaikki vaihtoehdot, se... Tosi se on se haitta. Sulkee pois. Niin on. Nyt se heitti turnipsi ohi. Sillä on tappoja, jos saanut tasoitettua tilanteen, mutta... Mä en ole koskaan, se vaan liipottaa. Mä en ole koskaan. Sitten mä en ole koskaan. Pitkä se vaan ajatus, mutta se ei haitannut, koska se kombo eksternas on. Kyllä, neekeli. Tilanne melkein tasan. Tää on kuitenkin päin counter, mikä meihin johtaa, että tää puikko tässä on aivan täydellinen valinta. Meidän on kokemus nyt liikkeessä ja se ei ole niinku hirveästi ottanut turnipseja vastaan eikä. Eikä se ole mennyt oikeastaan yhteenkään D-smashiin silleen pahasti. Haskas tänään jo polven tältä. Mitä? Välittömästi hypäs sinne puhuu edelleen. Ajoin nää ohjelmassa. Oi! Tuo skautti vaan! Siis nyt todistetaan se, että kun se vastaa Smugen F-mässä jo monen maista. Se on kyllä, se on ollut tiedossa, mutta nyt se on niinku videoitu ja todistettu. Nainit toimii muutko vastaan, kun siinä on niin nopea startupki. Muutu missään aerialissa ei ole kovin nopea startupki. Uppaira on silloin nopein, mutta sekin on aika niinku leikko. Sen takia Paju hirveästi käyttää tätä nairi just, ja se tietää, että se on niinku turvallista. Jos se näkee, että muikulle jo ilmaiskaalimaatio alkoi, niin se voi vaan palkattaa sen nairi, että menee varmasti läpi. Ei tarvitse pelätä edes treidaamisia. Kuusta yko. Mä en tainnut muita näin. Noin! Kyllä, siellä on niinku runttua. Ai. Eikö vielä Juha hankkikaan? Juha nyt ole. Juha kompa. Mä kolme. Niin. Mä matko teille. Mitä se menee ihan... Ei, kun nyt siellä Paju valitti jotain uutta suuntaa elämässä. Kuka on Suomen hienoin pelaaja? Niko. Se on vaan ihan paha. Miten niin hieno? Se pelaa niin lesoite, että se jää. Siis se on niin lesoite vaan se jää. Paju ei lähtenyt... Voi se itse kätä jo vaan. Se on vaan niin kuin yksilöä. Ei lähtenyt pakkasia, niin yrittää näiden reunien kanssa. Palkon. Hyvin vahva tunne siinä, että me eihän kyllä vietä matsia. Hetkinen, onko tämmöset painokalko hyvä? On. Aju kalko monen maailman. Aina tunne vaan. Se on ehkä maailman nopein, mutta se pelaa varmaa puolustavaa peliä. Mitä? Molempis. Ai, siinä tuli sopaa. Mun varma hyvet, kärsimällisyys. Me on kyllä tunnistu tästä matchupista, että se saattaa jyristää pokkaa. Oi vitsis, kyllä on yllättävää. Ei, mä oon kokenut sen paikalla. Siis, Paju pelaa ihan erillä tavalla farmilla kuin kukaan muu. Se on hyvin reissunut päälle. Nyt yksi tiukka matsi. Oh no. Se saattaa olla rattaa. Luultavasti sopanen tulee ja niinhän sitä yrittikin, mutta ei osunut. Tässä kun matissa on kyllä varmaan nähtävissä pari mehevää komboa. Se oli loistava bairi. Siellä yritettiin lukea. Hyvä ryuska. Hyvin niinku... Tampereelta kotoisin. No niin, Paju. Semien. Mehemmin pohjeri sieltä kuin vanha teksti. Siis muuten kannustaisin Pajua, mutta kun tässä joutuu, heti menee toinen setti, jossa kestää ikuus, niin parempi lopettaa äkkiä. Niinpä. Kiitos tarvitsen kautta. Kukaan ei halua oikeesti mässi tuli napsuun. Vaan kaikki vähän haluaa, että loppumaan tuli nopeasti. Tää on paras syyttävästi. Oho! Melkoista yllätystä pitää nyt Paju, jos tätä vielä voittaa. Koko se jenkkukin. Tästä meemme vaan niin bullissa. Meni depressiin, kun tuli yllätys sen puun takaa. Paju on
Paikka ampuu kärsivällä sieltä laantereella. Se ei hyökkää sieltä, se vaan lyyskää sen. Se on kiire. Sitten se turskauttaa, kun aika on muuttunut. No, jännä. Mutta me ei, meillä on kyllä kaikki panokset vielä sillä. Meemme kasapano. Asema, vaan miten se on se? Tässä mä ajattelin, että se avattuu ihan mitään hyvää. No siis se mitään, ihan sama paljon, mitä tokkeja, kun me sitten sinne sitten. Laaseri ja meihän rankas aivan kentalla siitä. Oi! Oi! Rankas kokonaisesti toki kerran. Ei, ei sentään. Kyllä. Täyreisesti, tää on kaunista. No tähän matsi todistaa, että kyllä se paljon osaa muullakin kuin piitsillä pelata. Niin osaa. Palkoa. Ei. Entinen palko maini. Mä en odottaa kärsipeliä. Miten sillä tapahtuu? Aiemmin paljon ampui lasereita, nyt saako pelaa tosi aggressiivisesti. Mikäli pelit oli vaihtoehto. Meillä on niinku expert lähtillä, että se mehmo on niinku nousemaan tuota takaa jo sen. Mä oon niin monta kertaa ollut 2-0 mehmiä johossa settiä, ja sitten mun johossa vielä sitä huomattomasti. Sitten mä hävin koko setin välissä. Oi joo, nyt tuli paha virhe. Lopetan tyyliä. Niin mäkin katselin, että siinä oli niinku tilaisuus. Meihän ei anna pajolle kontrollia. Me ei pelaa jälkeen mitään. Ja sieltä... Oi! Räp! Nytkö se lähtee? Meihän kontrollia kyllä! Kaikki sen haata ruutta! Se on vaan ruutta! Täältä se nousi ku... Grinnan. Nousi ku Felix lintu. Sitten palataan taas beachin pariin, se on selvä juttu. Mitä? Mitä? Mikä? Koiruksia on käytössä. Ja jos sieltä pelaat... Niin on vielä silti niin helppo pärjätä, mitä on muuttaa. Yllättävän jännä tappotapa. Ellei pelaa ihan ruokaa. Topo jo ensimmäinen turnausmatsi finaali, missä se pelaa Iisuhuppilla. Ja on vaan paineissa. Joo, ja... Mä veikkaan, että Majo on saattanut viedä vielä Beatsillä. Beatsillä on suurtavasti vielä, mutta voi viedä Puffillakin. Mä en tunne paljon Puffia niin hyvin. No on hyvä, se on aina testata. Näköjään se käy. Se on hyvä, että kokeilikin muuta hahmoa. Kaikki on treenaa niillä hahmoilla. Se on hyvä, että niillä pelaakin niillä muilla hahmoilla. Myös turnauksessa, eikä vaan kasuaalissa. Koska se on ihan eri asia pelata sitten turnauksessa. Niin, mäkin pelasin tänään palkolla. Niin, se on ihan hyvä. Niin. Sähän pelasin. Sähän pelasin. Niin pelasinkin. Se on tyyliä tommonen spasetus. Ja Foxin vasta on hyvin vaikea spasetus, koska Fox on niin nopea. Me ei vaan tällä hetkellä elämänsä pelossa. No me ei mennä, nyt on niinku... On me ei mennä nyt niinku tähän tilanteeseen täydellisissä verossa. On me ei mennä paremmaksi sieltä. Joo, sieltä niinku... No siis miten varmasti, se ei paljon pytyä se. Vai jyrstä. Me ei voi tehdä sitä, miten sitä huvittaa, koska se on. Ja me ei mennä tuon taso, siis se heittelee kurkoluokasta ihan niinku... Kalle Mäti tähän. Se välillä on ihan ruokka, sitten ihan niin kuin tulee sellaisen aina. Mutta suurin osa ei saa. Miten tämä muuten matsetti on? Niin, miten setti on? Kolme alla. Matsi setti. Eli jos meidän voittaa tänne, niin voitteko meihin mitä kolme? Joo. Oh yeah. Elikkä Paju nyt on kyllä vähän heikolla hetkellä otti tämän pallon, mä huomaan. Näyttää, että mulla on täällä komppia. Täytyy kyllä sanoa, että me ei mennä tuon Foxin tenkskille tällä hetkellä kohtuutta tasolla. Joo. No näin se leso on vaan, että laasereita pistelet et millekin koitusta. Oho, pyty. Masu paljana vaan pela. Hyvin kaunis napa. Oli napa Noora, kun isä. Napa Noora. Hämyttelee. Oikeastaan aina mitä Paju voi tehdä on, että tekee vähän pairia, mutta sekin menee ohi. Se on ollut pairia, että tulee sieltä jo vastaan. Se vaatii Vinkipopilla pärjää ja Marttia ja tuota vastaan Popsia. Niin saattaa näyttää helpompi kuin Hungrypopsi Jyrää, mutta se oikeasti vaatii vähän opettajia. Ei, ei, yksi comeback on äkkiä. Neljä restiä. Se on teoria samaa edestä, mutta käytännössä mä luotan meihin. Ei tässä ole kyllä. Meihin nyt vielä niin suverenisti. No,
Pajukin rahoilla. No, Pajukin rahoilla. No kun raho on 6,5 Paju. Siis Pajukin rahoilla kokeilee vaan, se ottaa vikan matin fiitsiä vielä. Tää on viimeinen matin. Joo vai. Ei välttämättä sieltä hän tuli, ei just. Tämä on viimeinen matin. Tämä on ollut tilanne. 3-0 meni. JV! JV! Comeback! Nyt! Pajukin! Pajukin pistemies ylöspäin sitten resti! Kokeile jotakin lesua Paju, ihan niinku tieteen hyväksi. Älä pelkää. Ai, JV! Kuulta kun yritit sen näin yleisön mielessä. No tuo ruuttu. Hyvä sen. Ei tuota parkkia täällä. Eihän voitti.